Minä olen Esko Leveen, ja tässä talossa majailee ystäväni Atte Battitude. Oi tuhannet tukiliivit! Morjens, Atte! Terve vaan! Tiesitkö, Esko, että täällä voi nykyään harrastaa silmäpeliä? No enpä! Iskepä tuota vasemman puolesta silmää. Sieltä avautuu maksa-aiheinen video. Otetaan siitä äänet pois. Näiden videonäyttöjen alla olevissa tauluissa on tiedon prosessointiin inspiroivia jatkotehtäviä koskevat ohjeet. Ja tässä todetaan, että tuolta viereisestä puistosta pitäisi etsiä tikan pönttö. Ja noi pöntöt on aika hilpeitä. Tuus vähän vilasee. Jaha, tytötkin on täällä. Morjens! Tuossa vasemmalla on laululinnun pönttö. Ja tuppas tänne. Täältä löytyy, kuin löytyykin ihan selvästi, tikan pönttö. Kun klikkaat sitä, se alkaa toimia nettiselaimena. Sieltä löytyy Etherpad-alustalle laadittu jatkotehtävä. Tässä pitäisi laatia myyvän puoleinen takakansi teksti maksasta. Luovassa kirjoittamisessa onnistumisen ehtona on oikea paikan valinta. Eiköhän mekin, Esko, vetäydytä tuonne tavernan puolelle. Taidanpa ottaa yhden huurteisen tässä. Täällä me voimme avata Second Lifein nettiselaimessa tuon äskeisen toimeksiannon ja jatkaa tekstin yhdessä kirjoittamista saman pöydän ääressä, mutta etänä. Mm-hmm.